Olen Esko Pettai, 41V, koulutukseltani biologi. Ja mä oon ollut aina kiinnostunut ympäristöasioista. Eli oikeastaan kiittäisin mun isoisää, jonka kanssa jo pikkupoikana puhuttiin paljon ympäristösuojelusta kesämökillä Itämeren rannalla Suomenlahdella. Ajattelin, että ehkä biologian opiskelu nyt voisi olla semmoinen ympäristön suojelun kannalta järkevä. Teen gradunkin Itämeren suojeluun liittyvistä kysymyksistä, eli miten kalankasvatus vaikuttaa rakkolevävyöhykkeen lajistoon. Miten biologi päätyy laivanvarustamoon? Mä tulin tänne töihin ensin tämmöisen yritysryhmän ympäristöalan konsulttifirmaan, missä me kehitettiin ympäristöystävällisempää merenkulkua. Se oli sitten luontevaa siirtyä tuonne ihan laivanvarustamon puolelle, missä mä niin sanotusti operoin rahtilaivoja. Ja sen lisäksi sitten olen yrityksessä se, joka seuraa ympäristölainsäädäntöä ja muutenkin on niin kuin keskittynyt huolehtimaan ympäristöasioista. Totta kai kaikkihan sitä tekee, mutta mä nyt olen varmaan se, joka sitten on siitä aiheesta erityisen kiinnostunut. Meriaura Groupissa on oltu aina kiinnostuneita ympäristön tilasta ja tehty enemmän kuin mitä pelkkä lainsäädäntö vaatii. Mun tyypillinen työpäivä on hyvin pitkälti semmoinen, mitä on niin kuin todella monilla ihmisillä. Eli mä istun tietokoneen ääressä koko päivän ja puhun puhelimeen, lähetän hirvittävän määrän sähköposteja, luen ison määrän sähköposteja ja sitten puhun lisää puhelimeen ja puhun työkavereiden kanssa. Eli kun meidän niin kuin päivittäiset askareet on tietenkin sitä, että meidän pitää pitää rahtilaivat liikkeessä, me kuljetetaan tavaraa paikasta toiseen. Siihen liittyy valtava määrä pieniä pikkuyksityiskohtia, joista pitää huolta. Välillä voi olla, että on hankalat sääolosuhteet, satamissa on erilaisia ongelmia lastauksen ja tavaran purun suhteen, laitteita hajoaa, niin kuin nostureita ja päivittäin tehdään yhteistyötä niin kuin, no, melkein kaikkien Euroopan rantavaltioiden kanssa. Eli todella, todella kansainvälistä puuhaa, niin kuin tietenkin nyt laivaliikenne on ollut alusta alkaen. Itämeri liittyy tietenkin niin, että siis hyvinkin konkreettisesti, kun nuo meidän rahtilaivat koko ajan kulkee Itämerellä. Siellä on tietenkin ihan pelkkä lainsäädäntöhän jo niin kuin vaatii, että ne laivat on riittävän hyvässä kunnossa, ettei niistä pääse mitään, tai mahdollisimman vähän haitallisia päästöjä vesistöön. Mulla on itselläni semmoinen eri ylimääräinen kytkös tähän, eli mä operoin myös merentutkimusalus Arandaa. Siinä mä pääsen niin kuin täältä konttorilta käsin vähän osallistumaan kaikkiin tutkimusmatkoihin ja niin kuin tiedän laivan aikataulut ja saan järjestellä muutamia pieniä asioita siihen liittyen. Aina välillä pääsee käymäänkin sitten tutkimusaluksella ihmettelemässä, mitä Itämeren tutkimukselle kuuluu.